Niin se crossitouhu oli sitten siihen niin kuin piste iin päälle, että heti tietysti näiden mun rallihommieni takia niin virusti ihmiset tuli kattoon, että lähdetään kattoon, kun Henkka ajaa crossia ja siellä pääsi siihen varikolle ja en mä edes tiedä, mistä tuli mieleen silloin ruveta myymään fanituotteita ja teetettiin lippalakkia ja ruvettiin tuomaan linja-autolla porukkaa kisoihin. Vähän niin kuin puoli vitsillä alkuun, että vuokrataan pussia, että lähteekö Vammalasta ketään kattoon ja huomattiin, että perhana nehän on täynnä ne pussit. Ja se jotenkin niin kuin loi semmoista kauheata boostia ja toki mä aloin siinä menestyyn aika hyvin heti jo sillä vuokra-autolla ja näin poispäin. Ja seuraavana vuonna sitten ostettiinkin jo oma auto ja jotenkin suunnattiin kaikki voimavarat siihen, että rallycrossia ajettiin ja se oli mulle itsellekin mukavaa. Siinä koki, että täällä on mahdollisuus pärjätä ja tämä on kivaa ja oli hieno totta kai virittää tuommoista tehokasta vapariautoa, niin se on tosi mielenkiintoista semmoisen virittäminen ja siinä oli paljon mukavia aspekteja ja siihen yhdistettynä sitten tämä kova fanikulttuuri ja showkulttuuri. Aina kun tuli voittoja, niin seistiin auton katolla ja oltiin vähän niin kuin Ken Blokki henkisesti lähestyttiin ja vähän se tuntui vitsiltä varmasti ihmisistä alkuun, kun mä kutsuin haapäkiksi itteeni ja näin poispäin, mutta jotenkin se vaan meni sillä lailla aika totiseksi se homma, että porukka oli siinä pirustin mukana.